Tervetuloa Natu ja Robun CS-podcastiin, kyseessä jakso numero 86. Ollaan taas valmiita purkamaan ja perkaamaan CS-asiaa. eSports on jätetty taaksemme ja nyt tulevaisuus se on täynnä pelkkää kynttää. Miltä se kuulostaa, Natu? Toi on tongue twister, kun on tottunut sanoa, että tässä kuitenkin pitkä aikaa eSports-podcasti, kuten mainittu siinä edellisessä jaksossa, mikä tehtiin, niin ei se tarkoita, että me nyt ihan täysin unohdetaan kaikkea muuta, mutta faktahan nyt on kuitenkin se, että CS on ollut sellainen 98%, niin onhan se sitten vähän, jos joku tulee tätä kuuntelemaan ja katselemaan sillä olettamalla ja kuluttamaan, että jaha, nyt saa niin yleisesti ottaen eSports-katsauksen, niin ollut vähän väärää mainontaa. Pikkasen saattanut olla virheellistä mainontaa. En tiedä, voi olla, että mainonnan eettisellä lautakunnalla voisi olla pari sanaa meille tästä markkinointitempauksesta, mutta ei mitään. Rokki soi ja jatketaan vetoja ja YouTube-kanavakin saatiin auki ja sinnekin heti ihmiset löysi. Kiitos siitä teille ja uusiakin kommenteista päätellen uutta väkeäkin on saapunut linjoille ja toivottavasti lisääkin sinne itseään löytää, niin se on todella jees, tietenkään unohtamatta meidän lojaaleja ja pitkään Spotifyssa kuluttaneita sisällön kuluttajia, niin kyllä. Ei muuta kuin taas tervetuloa matkaan. Joo, ja kiva nähdä, että sinne jotkut löytänyt ja heti kuultiin muutamilta tyypeiltä, että kiva, nyt huomasin, että tämmöinen on edessä, että tää on vaan tämän internetin maailma sen verran jakautunut, että ihan kaikki ei edes ole tietoisia tästä vieläkään, vaikka meille tuntuu itsestään selvää, että eikä nyt ole ainakin niinku suunnilleen kaikki netiä, joita kiinnostaa, mutta ei välttämättä. Ja ehkä tämäkin jakso tuosta pari uutta lisäkuuntelijaa pariksemme, mutta nyt meillä on pikku tauko edellisestä jaksosta, niin kyllähän mua nyt kiinnostaa pitkästä aikaa kuulla, miten sinne Lahden puoleen kuuluu, ihan sun puolesta ja totta kai sään puolesta. Jep, joo, tärkeintä ei pidä unohtaa, eli sääkatsaus tässä nyt kuitenkin ollaan keskessä, otetaan sillä vaikka tänään itse aamulla hauska tilanne, mä ilmeisesti vähän silmät ristissä kattelin meidän keittiössä semmoinen lämpömittari, missä näkee vähän mikä on lämpötila siinä ikkunan ulkopuolella, ja mä olin katsoin näitä -13 ja laitoin päälle sen mukaisesti, kunnes sitten seuraavan kerran katoin, niin se olikin -3. Eli tällaista pikkupakkauspäivää. Tässä on vietelty ja ihan mukava keli. Pitäisi taas vähän kylmetä tuosta aika rajujakin pakkasia ilmeisesti, olisiko pohjoiseen luvattu, ja tänne eteläänkin ihan kohtalaisen kylmää ilmaa, mutta pukeutumiskysymys, näin aina itse tottunut vähän sanoa, että siitä se on enemmän kiinni, vasta laittaa riittävästi pitkää kalsaria päälle ja kerrastoa ylipäätänsä, niin hyvin siellä pystyy silti ulkoilemaan ja muuta, mutta ihan jees. Täällä on luntakin ihan mukavasti, niin talviset on olosuhteet täällä Salpausselän syleilyssä. Mitäs siellä? Aika samantyyppistä. No, sen verran niin ulkojäät kävin meikä avaamassa tässä viime viikolla, kun se nyt oli jo sunnuntaina kävi, pikku aamupäivä uujit, ja oli oikein hauska, oli oikein hauskaa, ja jälleen kerran onnistuneesti pelit saatiin kasaan, et vähän aikaa siellä meikä kikkaili ja lämäili, mutta sitten saatiin pelit, muutama mun ikäinen vanhempi janttera ja sitten muutama junnu siellä mukana, ja Kyllä hauskaa on ja rankkaa kanssa. Se on kuitenkin semmoinen, kyllä sekin joku tunti väännettiin, niin tunnin vaihto, niin kyllä se alkaa tuntua, vaikkei joka tilanteeseen mennäkään ihan 100 lasissa. Mutta hauskaa puuhaa se. Kyllä, joo, meilläkin itse asiassa ollut puhetta vähän uujista. Mulla oli tässä sellainen pieni rasitusvamma jouluaikaan, niin mä en ole vielä uskaltanut ajatustakaan laittaa sille, että mä löysin hokkari jalkaa. Tuli semmoinen, miksi sen kutsuisi? Isovarpa-alueella semmoinen ikävä kipu ja sitä kautta turvotusta ja kaikkea muuta, niin oli jo kengän laittaminen vähän haastavaa ja se ei vieläkään ihan 100-pinnainen, niin ajatus siitä, että löysi jonkun kireen luistimen tai sitten jonkun hiihtomonon tai jonkun muun tämmöisen, niin ja pikkasen kylmää ajatuksena, mutta idea ulkojäistä kyllä sinällään muuten houkuttelee, olisi ihan hauska käydä kyllä vähän pyörähtämässä ja näin, mutta ehkä sen aika vielä koittaa tässä talven mittaan. Käykö sulle barkkovit, tää kausi sivuun ja
Playereihin takaisin. Niin playereihin joo, jos on Lahden paikalliset ulko- ja playoffit. En tiedä, ehkä siellä on. Jep, just näin, nimenomaan. Sepä se. Mutta muuten ei tässä kummempaa. Kaikki on ihan hyvin ja vuoden alku aina kiireistä aikaa. Ja toi touhua riittää niin ammatillisella puolella kuin myöskin kotiolojen suhteen. Että kaikenlaista touhua tässä. Että ei voi valittaa, että olisi ajankäytöllisiä ongelmia, koska tekemistä on. Ajasta puheen ollen, nyt me kaivetaan kristallipallot esiin. Se on nimittäin tämän jakson ensimmäinen pihvi, eli käydään läpi meidän ennusteita tähän tulevaan CS-kauteen. Mitä tulee tapahtumaan? Meillä on täällä 6 eri kategoriaa, ja niihin ehkä eri vastauksia, ehkä jotain päällekkäisiä samanlaisia vastauksia, en tiedä, me ei olla keskusteltu näistä etukäteen, niin katsotaan mitä tulee, mutta yritetään nyt olla hyvinkin viisaita, ja tarkoitus on sitten tämän kauden jälkeen palata näihin ja katsoa, miten nyt sitten menikään, että osuko yksikään. Ootko Natu valmiina? Olen. Näistä tulee kyllä varmaan ihan hauskoja. Tosissaan meillä ei ollut halaista sanaa toistemme kanssa, sen katsotaan kuinka paljon tästä tulee niinku päällekkäisyyttä, jos tulee, ja sitten toisekseen myöskin, mä odotan enemmänkin sitä, kun päästään sinne kesään, ja sitten katsotaan näitä taaksepäin, että kuinka päin helekuttia nämä on mahtanut mennä, koska kyllä tässä niin paljon kaikkea sattuu ja tapahtuu, se perspektiivi on niin yhdenlainen tässä kohtaa, että se on hassu nähdä sitten aikanaan, että miltä nämä on mahtanut näyttää, mutta eikä siinä, laitetaan vaan, käydä läpi vaan, mitä meiltä löytyy. Okei, aloitetaanko tämmöistä aika itsestään selvästä. Aloitetaan Major-voittajan ennustuksella, ja haastavahan tästä nyt tekee se, että Majoreihin kuitenkin se melkein puoli vuotta aikaa, periaatteessa paljon ehtii tapahtua, ja ihan kaikkien joukkueiden ei olla nähty vielä pelaavan edes tähän 2-6 kauden alkuun, ja se mitä ollaan nähty, niin on ollut online-pelejä, niin enimmäkseen pitää ehkä nojata siihen, mitä viime vuonna tapahtui, ja sitten yrittää käyttää sitä kristallipalloa, että mitä tulee käymään, niin aloita vaikka sä tää kategoria, voidaan kuortella näitä aloituksia, mutta aloita sä ja kerro, kuka voittaa Kölnissä majorit. Tätä yritin pohdiskella ja miettiä, ja silloin kun tähän kauteen mentiin ja oltiin tuossa kausien välissä, niin ajatus oli se, että nyt tulee hirveä kilpavarustelu siitä, että kellä tulee olemaan se kokoonpano, mikä pystyy sitä Vitalityn huikeeta 25 vuotta alkaa kaataan tänä vuonna, ja Furia näytti vähän siltä, että ne pystyisi ehkä haastamaan, toinen puolikas vuodesta oli ihan mahtava, ja sitten samaan aikaan Spirit yritti tehdä vähän upgradeja siinä matkan varrella, se ei ihan sitten ländennyt ihan niin kuin ne olisi halunnut. Falcons me tiedetään, nehän on tässä nyt pitkän aikaa hajottanut kaikkea ympärillä ja yrittänyt kastaa sitä ultimaattista joukkuetta, millä se kannu vietäisi sinne Saudeihin, ja Niko voittaisi vihdoinkin majorit. Näillä puheilla kauhean vaikeahan sitä niin kuin oli ajatella, niin kuin, että Vitality ei sitä taas voittaisi, koska ne on niin kovassa liidossa, mutta on tämmöinen ajatus itselläni, että Spirit on se, joka voittaa Kölnin majorit 2026. Siellä on kuitenkin, sanotaan näin, että tuo joukkue, mikä niillä nyt on kasassa, niin sieltä tulee olemaan merkittävästi paremmat vibit kuin mitä aikaisemmin. Me ei nähdä sitä joukkuetta, että mikä on vibe-joukkueena siinä mielessä, kun sä mietit sitä meininkiä, mikä Hälillä on siellä coachina, vaikka semmoinen vähän jopa armeijamainen meininki. Hyvä, ettei se huuda siellä taustalla, ja hyvä, ettei ne siellä vedä jonkunnäköistä marssia, kun ne tulee lavalle yömä siihen. Ja vähän semmoinen fiilis ollut aina siitä joukkueesta, mutta musta tuntuu, että tuo Magicin tuohon tulee olemaan iso komponentti. Niillä tuntuu aina hyvin synkkävän tuon Donkin kanssa, ja sillä on semmoinen hyvä pilke silmäkulmassa. On toki testaamaton tuossa omassa uudessa roolissaan, mutta mä tykkään se, että Zontiksi tuotiin takaisin. Se on semmoinen kallio tuolle joukkueelle. Ja sillä kaverilla ei ilmekään värähdä tilanne kuin tilanne. Niin musta tuntuu, että semmoinen, ne on nyt löytänyt tästä semmoisen viisikon, millä ne tulee rakentaa sitä piikkiä kohti kesää, ja ne tulee voittamaan lopulta Kölnissä majori. No, harmi ehkä sinänsä. Mulla on sama valinta, en mä sitä rupea tässä vaihtaa mihinkään. Mennään niillä mihin lopputuloksiin me tultiin ihan omin neuvojemme. Vitality on, se olisi toki se yksi hyvä pikki. Ja
No Furia olisi hyvä. Niin Furia on hyvä, mutta jotenkin, no ainakin vielä semmoinen fiilis, että toi oli ehkä parasta Furiaa, mitä tullaan näkemään, että sekin taso, niin sen ylläpitäminen tulee olemaan haastavaa. Falcons kyllä toki kanssa ihan varten otettava, sen jälkeen menee vähän vaikeaksi, jos ei tuota Spirittiä laske. Mun mielestä paljon potentiaalia tässä Spiritissä, ja ehkä Vibat, niin se on ihan hyvä nosto. Donkki saa friendiä sinne paikalle, ja luulisi ainakin, että eka puolivuotinen menisi ilman ongelmia, varsinkin jos saa sen lennokkaan alun. Ja miksei saisi, kuitenkin tämä on suurimmaksi osaksi testattu linari verrattuna sit siihen Shanghai voittaneeseen Spirittiin. Ja muuten kuin sitten Tinir on tullut käytännössä Chopperin tilalle ja Magix ottanut se IGL vastuun. Niin mikä siinä? Mun paperissa maailman paras pelaaja, erittäin hyvä bossi, ja just Hallin harteille voi asettaa aika paljon sitä systeemiä ja miten tämä tiimi sitten taktisesti tulee valmistautua matseihin ja siihen on luottoa, niin kyllä mäkin tykkään Spiritin mahdollisuuksista voittaa tuolla Kölnissä. No ei siitä sen enempää. Sitten seuraava... Okei, tulee vielä. Mä vaan sanon nopeasti, että mä väitän, että tästä tulee kuitenkin olla hyvä jako niin kuin hajontaa vielä näissä meidän vastauksissa. Että, joo. Tää oli tämmöinen niin kuin todennäköisin, mä sanoisin tää oli varmaan todennäköisin, mikä saattaa just tulla tällä, että molemmilla on sama veikkaus. Joo, todellakin. No seuraava kategoria on tämmöinen kuin hyvä yllätys, eli Posin kautta. No en mä tiedä, onko sä nyt niin vaikeasti selitettävissä, ja sai olla vapaa vastauksissa, niistä käy meidän juteltu, mutta et saa olla joukkuetta, saa olla pelaajaa, periaatteessa voi olla jotain muutakin, jos keksii, mutta mulla on täällä ihan joukkue, ja tämän kauden hyvä yllätys tulee olemaan Berliinin kansainvälinen pelaajaporukka, eli Big. Mitä sä hajosit saman suomennokselle? Joo, okei. Jatka vaan. Joo. No Bigi. En mä tiedä, näähän nyt voitti jo yhden lanin, se oli aika pikku lani, tommonen yksi noista 10 000 ostolaneista, mutta siellä jo ensimmäiset merkit on hyvä nolosia. Ne joutu kanssa aloittaa aika alhaiselta ränkiltä, kun niillä hävisi ne korepisteet näiden rosterimuutosten myötä, mutta nyt ne nousee sinne, no siellä jossain ensin paikkeilla, että nyt periaatteessa vielä yksi onnistuminen ja sitten alkaa olla lähellä semmoista, että pääsee ainakin johonkin isompiin turnauksiin pelaamaan. Eli Blame F Grix, siinä on meidän toi kaksipäinen hirviö, meillä on sitten Faven siellä ankkurina, JDC pelaa jopa aika semmosia, no jokseenkin ihan hyviä paikkoja, kun Tabsenillekin jää sitten esim. Dusty Longiin, mitä mä kävin kattelee. Mun mielestä Tabsen niissä paikoissa ihan hyvä. Ei mun mielestä mikään huono idea pitää sitä tässä joukkueessa, vaikkei se enää IG:llä olekaan. Että tulee jeesaakin varmaan siinä Blame F:ää. Ja Blame F edelleen fragää, 1.6 ratingi tuolla lanissa, jonka ne voitti. Edelleen en mä nyt sitä hehkuta niin paljon, mutta silleen, mun mielestä tässä on palaset aika hyvin kohdillaan, ja näen hyvinkin mahdollisena, että tämä voisi olla semmoinen joukkue, joka breikkaa tonne top 20. Et jos me yritetään arvioida tämä sitten silloin kesän aikoihin, niin en mä tiedä, mikä sun mielestä olisi sitten semmoinen raja tälle, että mikä laskettaisiin hyväksi yllätykseksi, että mitä Bigin pitäisi saada aikaiseksi, vai pitäisikö niitä pärjätä jo jossain turnauksissa, vai riittääkö, että ne nousee aika hyvin johonkin top 20 paikkeille. Niin, joo, jotkut näistä nyt on vähän tulkinnallisia, muun muassa tämä varmaan semmoinen kategoria, mutta varmaan se olisi just jotain tuommoista, mitä sä tuossa kuvailisitkin. Että mä sanoisin, että ne pääsee niinku kokeilemaan, että pystyykö ne nappaan paikan pysyä siinä niinku invite-sirkuitissa mukana. Se olisi varmaan se, mikä olisi se mä laskisin sen siihen kyllä, ainakin nyt tällä pohjalla ja tässä hetkessä, nyt kun tätä asiaa tarkastellaan. Miltä sun mielestä näyttää toi Big ja niiden mahikset tällä kaudella? No mä nyt ihan ensinnäkin alusta, mun ykkönen oli kans, valintana oli Bigi. Mulla on toinenkin onneksi, niin Okay. Ei tää jää tähän näin. Mä jotenkin, mulla oli semmoinen hunch, että tää saattaa olla, mä en tiedä puhuttiinko me tästä Bigistä sunkaan sitten jossain jotain, vai onks mä ehkä me ehdittiin jo puhua. Ehkä se voi olla, ja sitä kautta sitten toi tuli. Mutta mulla on vähän sama vibe, että musta on niinku ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa suunta, että
tietyllä tavalla ne varmaan koki itse, että niillä on suunta, ja ne halusi pitää sen saksalaisen ytimen siinä joukkueessa vahvana, ja sitä kautta niin kuin lähteä rakentamaan sit hommaa vahvasti se saksalaiset silmille. Siinä ei ole mitään väärää, se on täysin ymmärrettäväkin lähtökohta ja ymmärrettävä niin kuin tapa toimia. Niin kuin sanot, Berlin International Gaming kuitenkin kyseessä. Mutta että toki niin kuin teet tuommoisia isoja sainauksia, Blame F:n tuot siihen sisään. Tuo Grixihän on näyttänyt tosi vakuuttavalta tuohon alkuun. Ja toki niin kuin piti sen Saksan lipun, sillä otti Favelin siihen, mutta sekin oli upgrade plus sitten niin kuin, että Tabseni on mielenkiintoista nähdä, miten se pelaa nyt, kun se ei ole se veturi tuossa joukkueessa aivojen suhteen, vaan pääsee olemaan semmoinen kakkosmies, mä olettaisin siinä, ja ne pystyy sitten niin sparraa Blamin kanssa sitä hommaa eteenpäin, niin mullakin on semmoinen fiilis, että nyt ne on oikeasti löytänyt sellaisen niin kuin hyvän ehkä tasapaino siinä, että miten ne pystyy pitämään sen saksalaisen koren siinä, mutta sitten hakee niin kuin expatteja siihen joukkueeseen mukaan, jotka on niin kuin täsmäiskuja, ja eritoten niillä on ollut muun muassa AVPn kanssa nämä ongelmia. Ne ei ole Saksasta löytynyt semmoista AVP-pelaajaa, joka olisi pystynyt toimittamaan, joka olisi pystynyt sitten ratkoa pelejä, joka olisi pystynyt auttamaan niitä toimittaa. Niin, jo nyt Grix jo sen verran sähäkkää, että ei tarvitse sitä miettiä, mutta jo Saksasta ei ole löytynyt. Niillä on tuolla niiden akatemian joukkueessa kanssa aika kova tommonen nouseva nimi, eli tommonen J. Bowen, sekin pelaa avikkaa, ja tuossa syyskuussa liittyi Bigi Akatemiaan, se on ollut jo aika hyvän näköinen siellä, että nyt on jopa ongelma, että nyt on periaatteessa sopimuksen alla 2 aika taitavaa bossipelaajaa, mutta se on yleensä ihan positiivinen ongelma. Mutta Naatu, kuka sulla tämän kauden yllätys, hyvä yllätys? Joo, no mulla oli niitä 2, tää oli mun toinen, ja sitten mä annan toisen tuohon meidän länsinaapurin ja Eyeballers. Nice. Pitkän aikaa seurannut sitä matkaa tässä niinku ihan vaan sivusilmäisesti. Mulla on ollut paljon tuttuja, jotka sen taustalla ollut, ja mulla on sellainen tietynlainen niinku ense-vibe siitä, miten sitä on lähdetty rakentaa. Siinä on mukana, JVhän on tosi vahvasti siinä ollut mukana, mutta siinä on ollut myöskin tyyppejä, jotka ovat aikanaan DreamHackin pyörittänyt sitä ennen kuin ne myi sen sitten aikanaan ESL, niin sitä poppoota siinä. Ja sillä on niin seurannut sitä tuossa sivussa, ja se on vähän samanlainen fiilis ollut sitä, että ne on niin lähtenyt tekemään semmoista omaa juttuunsa omilla rahoilla rakentaa pikkuhiljaa narratiivia ja tarinaa, ja yrittänyt nostaa ruotsalaista Counter-Strikea takaisin siihen vanhaan loistoonsa. Ja mä en nyt perusta tätä pelkästään siinä, miten ne nyt tuossa teki Bountyssa, vaan mun mielestä ne on niin pikkuhiljaa portaalta lähtenyt sitä rakentaa, ja se on mennyt koko ajan vähän niin parempaan suuntaan. Tehnyt pieniä muutoksia siellä täällä, ja alkanut optimoimaan sitä omaa tekemistä. Ja siellä on hyvännäköisiä yksilöitä. Maxter on näyttänyt tosi hyvältä tuossa joukkueessa. Bobexde on näyttänyt tosi hyvältä tuossa joukkueessa. Ja jopa vanha kun on JV, niin on ollut kyllä hauska nähdä, että sekin vielä niin kuin vähän jo varttuneemmalla iällä kuitenkin on pystynyt siinä toimittamaan, että se ei ole vielä tullut ongelmaksi, että se on se bossipelaaja. Se varmaan tulee jossain kohtaa olla sellainen asia, missä hänen pitää ehkä antaa se, tai tulee se seinä vastaan jossain kohtaa, että hänen on pakko niin kuin antaa se ehkä sitten se viestikapula eteenpäin jollekin nuoremmalle osujalle siinä omassa kentässään, mutta sitten tavallaan kun ne rakentaa sen ympärille riittävän hyvän tiiviin paketin ja kokonaisuuden, mikä toimittaa, niin siinä on helpompi myöskin tuoda sitten joku nuorempi osuja mukaan siihen joukkueeseen. Mutta että summa summarum, mulla on Eyeballer semmoinen joukkue, mikä on tämmöinen yllätys, joka saattaa niinku nostaa tuosta päätä ja kolkutella sen, ne on nyt tällä hetkellä 30, kun nyt taisi olla VRF:n kengillä, kun me tänään tässä niin puhutaan, eli se on ottanut sen yhden stepin siitä, missä just Biggie on esimerkiksi tällä hetkellä, niin ne on siinä kynnyksellä, ne on tällä hetkellä siinä kynnyksellä, että voisi päästä sohaseen oikeasti sitä kepillä sitä pesää, missä pääsisi kokeilemaan niin kuin enemmänkin noita Tier 1-turnauksia, varsinkin laneilla. Joo, kyllä niitä mahdollisuuksia alkaa tässä enemmän tulee. FaZe siis voitti tuolla Bountyssa ja Vitality vastaan sitten Anubis sen verran hyvin väänsivät, että olisi ehkä pitänyt klaarata, mutta siinä sitten kävi se klassinen David vastaan Goliatti, että ei saanut sitten ihan sitä viimeistelyä aikaiseksi. Bobexd, se on kyllä toistaiseksi sen nimi, joka tuossa näyttää ykköstykiltä Maxter kanssa, ollut aika hyvä, ja joo, sitten ehkä vähän kysymysmerkki, että ketä ne pelaajat tässä on, jos Eyeballers ottaa semmoisen ensimmäisen stepin vielä korkeammalle, mutta ainakin positiivinen juttu, että ne näin hyvin on pelanneet yhdessä, niin se kanssa alkaa ehkä vetää puoleensa sitten niitä mahdollisia seuraavia
Ruotsin tähtiä, niin kuin jotain mai 09. Niin, ja sitten ehkä jos niin riskejä ajattelee ja miettii, niin tuossa riski sitten, että tulee isoja joukkueita ja niin tarvii pelaajia tiettyyn rooleihin ja sitten ne menettää sellaisia paloja tuossa matkan varrella, mitkä sitten vaikuttaa tuohon kehityskaareen merkittävästi. Mutta jos ajatellaan naivisti, että näin ei käy, niin sitten kyllä loppuun on hyvin uudessa. Tuolla Ruotsissa muutenkin näyttää olevan aika hyvää tekemistä. Aibo olisi nyt tällä hetkellä niiden ykkösjoukkue, Alliances sitten tuolla about siellä 40, ja sitten on Johnny Speed, siinäkin on vielä 60 sisällä, ja sitten tulee vielä jotkut Metisportit, että siellä on aika paljon semmoista hyvänäköistä meininkiä, ja siellä sitten kans tuntuu enemmän olevan noita pikkulaneja, mitä nyt nykyään pyörii, noita ostolaneja, niin Euroopassa niitä paljon, mutta jotenkin Ruotsiin just kohdistuu vielä aika paljon kanssa, ja ei siinä, kyllä Suomestakin esimerkiksi sinne voi lähteä, mutta sitten jos se on oman maan sisällä, niin aika paljon pienempi kynnys vielä, että se on se joukkueen lipuke, joka maksetaan, ja no sitten ei sentään ihan lentoja tarvii, ja ehkä sitten jotkut pääsee kotona yöpymään, ja jotkut sitten kavereilla, niin se on aika paljon pienempi kynnys sitten noille vielä pienemmille joukkueille lähteä sinne kokeilemaan, niin kyllä mä en, no tää ei ole mikään virallinen ennustus, mutta Ruotsin CS-skene näyttää aika nousujohteiselta tällä hetkellä. Kyllä, ehdottomasti, joo, ja sitä suora leikkaus ja semmoinen kuitti tänne Suomen päätyyn, että missä on Assemblyen vastaavat turnaukset, tai muiden tapahtumien järjestäjien vastaavat turnaukset, että kuitenkin noita Tier 2-turnauksia pystyy kohtuumatalalla kynnyksellä lakeja järjestää, ja jos on olemassa on fasiliteetit ja tapahtumat ja näin, niin nyt olisi paikka lauko. Että nyt niille turnauksille myöskin on oikeasti merkitys, ja sieltä saa ihan hyvin joukkueita pelaamaankin niitä, niin olisi kiva nähdä, että meillä täällä Suomessa niitä myöskin olisi. Näinpä. Toivotaan, että tulisi. Näin on. Me ei voi olla pelkkää posia koko ajan. Käännetään negatiivisen puolelle, eli tämän kauden floppi. Mä sanoin tuon edellisen ekana, niin otapa sä koppia ekana tämän kauden flopista. Ja sama kuin edellisessä, voi olla joukkue, voi olla pelaaja, voi olla aika lailla mitä vaan. Joo, mä nyt vähin tähän joukkueen edellä, tämä mun ajatus aika pitkälti oli, nyt kun sä noin sanot, niin älä nyt ota samaa taas kuin minä. No, tässäkin on riski periaatteessa kyllä kieltämättä. Mä veikkaan, että ne riskit vähenee tässä, kun mennään eteenpäin näitä. Fase. Okei, no niin. Hyvä, yes. Evenieri. Se on hyvä juttu. Pahoin pelkään, että saattaa olla semmoinen joukkue, joka minun oma tätä podcastia seuraavat tietää, että Fasehan on siis mun lempparijoukkue seurata. Joten tämä ei ole minkäännäköinen, en harrasta minkäännäköistä face hate watchia, vaan päinvastoin mä toivon niille menestystä ihan vaan sitä, koska ne tuottaa mulle viihdettä, josta minä pidän. aina on tarinoita ja sirkushuveja, kun Fasesta puhutaan. Mutta mä jollain tavalla koen, että miten toi majori tuossa meni, niin saattoi vähän jopa sokasta sitä joukkoa, että missä se tilanne on niillä. Missä se menee tässä hetkessä. Mulle vielä on aika iso kysymysmerkki muun muassa toi Brokey, että mikä se on se, mikä on 2026 Brokey. Että saadaanko me takaisin se, joka oli oikeasti niin kuin kannatteli tuon joukkoa, että pystyi ratkoa pelejä yömmä sinne. Mikä on se Twistsin tämän päivän taso tänä päivänä? Hyviä merkkejä oli sillä kyllä tuolla majorilla. Myöskin Jacob, ottaako se nyt sen seuraavan steppin, minkä ne tarvii tuossa, että tuo joukkue oikeasti pystyy taistelemaan tuolla ylhäällä. Mä vähän skeptinen sen suhteen. Frozen, se tulee pitää tasonsa ja varmasti se on se kulmakivi tuohon jengiin ehdottomasti. Ja sitten toki myöskin niin kuin Carriganin ehkä jopa, sitä on vaikea sinällään syyttää mistään motivaatiosta, mutta jumala, sekin on kyllä hakannut päätään seinään, vaikka se on kuitenkin paljon voittanut tuossa uransa varrella, niin on se kyllä sekin tälle anteeksi karkea kielenkäyttänyt, mutta paskaa syönyt matkan varrella ja alkaa ikää tulee ja sitä kautta elämässä on erilaisia intressejä ja niin kuin ajatuksia sitten what's next, niin riittääkö, onko kaivuuhommaa riittävästi sielussa sille, että tuosta vielä raapii joukkue, joka oikeasti sitten menestyy ja tuolla viisikolla pystyy tekemään semmoisen tarinan, että se päättyisi ruusuisesti. Pahoin pelkään, että ei. Joo, kyllä toi on helppo ostaa toi Facein epäily ja se, että se Major oli vähän semmoinen sokaseva
ihan huippu, joka saavutettiin, mutta sieltä sitten alaspäin, ja no nyt nähtiin se ensimmäinen tulos sen jälkeen, totta kai se on vain 1 matsia onlineissa, mutta sanotaanko, että ei nyt hirveästi voinut yllättää, että Major-finaalin jälkeen, muutama viikko sen jälkeen, niin mennään pelaamaan Blastin online-peliä, ja Eyeballers vastassa, niin se on ihan hävittävissä, niin kuin nähtiin. We can lose this. Joo, we definitely can lose this, joo. Mutta joo, siis toi on hyvä puoli on, että sulla on tossa just noin, mitä sä mainitsit, niin Frozen ja Twisty, että siinä on kyllä 2 aivan eliittiriflejä, joihin pystyy luottaa ja joilla on sitä peliä rikkovaa talenttia, niin kuin Twisty 1v3 nähtiin, tai se Dessu-kierros siellä Majoreilla ja Frozenilla ylipäätään se tasaisuus pitkin kautta, ja sehän oli noin Soul TV-pelaajarankingeissakin 8, mikä kertoo aika paljon, että se tasaisuus oli siinäkin se suurin syy, miksi se itsensä niin korkealta löysi, niin, että mistä löytyy se nälkä tähän kaudelle ja ylipäätään kuinka hyvä tämä rosteri nyt sitten on, että ei nyt ainakaan eliittitason, siellä on ne 5 joukkueet, jotka kaikki tietää, tuskin tarvitsisi luetella, ja sen jälkeen tulee Navia ja G2 Mongolsia, että onko niitä parempi, niin vaikea uskoa, että sitten tipahtaa siihen harmaaseen massaan sen jälkeen. Mutta en mäkään oikein, ei mullakaan mitkä isot odotukset ole Faceista tähän tulevaan kauteen. No, mennään seuraavaan. Tää on jo vähän haastava saada oikein, eli tää on uusi turnausvoittaja. Tästäkään ei, arvon kuuntelijat, olla me Naton kanssa juteltu etukäteen, että sumplitaan tässä, mutta mä ajattelin, että pitää olla joku semmoinen aika relevantti turnaus, että ei puhuta mistään Jönköpingin paikallislaneista, vaan joku ihan merkittävä turnaus. Ja vaikein tästä totta kai tekee, että niitä eliittitiimejä on aika paljon, ja ne eliittitiimit on totta kai vanhoja turnausvoittajia, ne ei voi oikein sanoa, että se on uusi turnausvoittaja, niin tässä pitää hakea vähän kauempaa, ja meikäläinen hakee tähän Natun ja Robun CS-podcastin luottopikin, eli mennään Markon puoleen luottamaan ja snappiin ja nippiin. Mä otan nipin, ne teki sen 1 pelaajamuutoksen, Kairne tuli Inner Circlestä U-Jerksin tilalle, ja mä näkisin, että tää on netto parannus tähän tiimiin, ja niiden mahdolliseen kattoon, joka aiemminkin oli mun mielestä jo aika hyvä, kun sulla on kuitenkin noin hyvät pelaajat omissa rooleissa, snappi liidaamassa Jush ankkurina, Kasperski aggressiivisen riflenä, niin tuohon kun vielä Kairnen lisää, niin siinä pitäisi tulla vielä pikkusen tulivoimaa lisää tähän rosteriin. Mitäs tykkäät? Tietenkin tää on vaikea, koska se, että voittaa turnauksen, niin se on sitten aika paljon enemmän pyydetty kuin että mitä Nipiltä on tähän mennessä nähty. Just näin, ja kyllä tämä on niinku osasto kausiennustus jossain NRissä, että tietyllä tavalla tosi vaikea, että osuisi oikeasti kohdalla ja niin paljon muuttuja, sitten kerkee matkan varrella vaihtumaan niin paljon, että tosi vaikea saada oikein, mutta ihan kyllä mä ostan ajatuksen, että kyllä niin kuin ehdottomasti toi muutos niin vei heitä eteenpäin ja on ne sillä reitillä, että ne on sellainen jatkuvasti relevantti tier 1 CSS, niin totta kai se vaatisi sitten niinku ehkä semmoisen, että tähtimerkit osuu kaikki kohdalleen yhdessä tietyssä turnauksessa, että ne ottaa ihan pokaalin. Mutta ei tunnu siltä, että toi olisi täysin sula mahdottomuus millään tavalla. Joo, tiedä mikä se eventti sitten tulee olemaan, kun nähtiin esimerkiksi PGL Cluj-Napoca, että ne PGL oli viime vuonna niin vähän helpompia voittaa, mutta nyt sielläkin on Furiat ja Vitality ja Falcon sitten mukana, niin ei tässä nyt hirveän helppoja turnauksia välttämättä tule. Ehkä tuolla loppukaudessa sitten jotkut tiimit skippaa, kun valmistautuu majoreille, ja sitten se on se mun nipin paikka. Justi näin. Mun turnausvoittaja Villi veikkaus tähän on Parivision. Jos Kainenkin tähän kategoriaan kuitenkin on ihan ok valinta. Jamen Redemption Arki saavuttaa pääteasemansa tai ainakin jonkinlaisen virstan pylvään. Ja tykkäsin, että Svein Säynen tuohon joukkueeseen tuo kyllä niin kuin ehdottomasti lisää. Ja hän kävi siellä aika kovassa koulussa kuitenkin Spiritissä
verrattain lyhyt pätkä, mutta varmasti siitä jää tosi paljon niin kuin pankkiin ja uskon, että pystyy tuomaan sinällään myös lisäarvoa sitä kautta tähän joukkueeseen siitä opista, mitä hän pystyi siitä stintistään oppimaan. Tosi nuori joukkue. Mun mielestä oli tuossa jo Majoreella, mä niitä kovasti liputin, että semmoinen niin posi yllätys ehkä tuohon Budapestin Majoriin ja tietyllä tavalla ihan ok suoritus myöskin, että ei jäänyt siinä mielessä ehkä hampaan koloon. Mutta nyt otetaan se seuraava steppi ja joku siinä Jamen auras on vaan semmoinen, että siinä on olla helkutin vaikea, mahdoton olla luottamatta. Se löytää ne keinot, vaikka peli ei ehkä sinällään ole, CS2 ei välttämättä niin tyylisesti lähtökohtaisesti ehkä, mikä se syystä oli varmaan Virtus Prolle lähteä muuttaa, että siitä hankkiuduttiin eroa ja haettiin uutta suuntaa, joka nyt ei ole ehkä välttämättä lähtenyt ihan hirveän lennokkaasti, niin ehkä on ollut semmoinen alustava ajatus, että tämä CS2-tyyli ei välttämättä ole semmoinen, mikä on niin kuin yhteensopiva siihen visioon, mikä Jamella on aina ollut, eli inkataan maailman tappiin asti ja sitten viimeisen sekunnin tehdään niitä ratkaisuja. Mä uskon, että tämä on ollut varmaan Jamellekin tietyllä tavalla semmoinen hyvä oppimisen matka ja sitten se on ollut kiva nähdä, että hän on tehnyt sitä matkaa tämmöisen nuoren porukan kanssa ja opettanut heille Counter-Strikein saloja yhdessä sitten niinku valmennuksen kanssa. Joten tämä on mun veikkaus. Parivision tulee olemaan, mikäs turnaus on, niin herra haltuu, mutta voittihan ne aikanaan Outsidersina ton Majorin Riossa täysin takavasemmalta. Hei, sä saat vielä vaihtaa sun Major-voittaja veikkauksia, jos sä haluut. Laitetaanko Parivision sinnekin? Ei nyt lähdetä ihan noin villille kuitenkaan, mutta tällainen haettiin. In Jame with Rust. Hyvä haku. On toi vähän niin kuin toi meikäläisen nippikin, niin meillä vähän samantyyppiset siinä, että yksi pieni rosterimuutos, mutta se yksikin voi olla aika iso, ja ehkä tässä Parivisionin tapauksessa vielä merkittävämpi, että kuinka paljon ne saa ulos mitattua tuosta Sveistä verrattuna siihen A-tuplaveen, jonka mekaniikatkin pilasi siltä muutamia kierroksia tuolla Majoreilla, niin se ei Svein tapauksessa ole välttämättä totta, ja Sveille muutenkin kyllä se oli varmasti hyvä oppikoulu, toi puolivuotinen Spiritis pääsi pelaamaan niitä ihan isoimpia turnauksia ja ihan isompia matseja ja finaaleitakin, että sai sitä kokemusta kerrytettyä, pääsi pelaamaan vähän eri systeemissä ja nyt sitten Parivisioniin ja voisin luulla, että aika hyvässä semmosessa meiningissä Jamenkaan, että kyllä mä luulen, että Jame pitää aika lailla käsikädestä kiinni ja Sveille antaa ne paikat silleen, että sen Svein ei tarvii itse niinkään miettiä, mitä tekee niin paljon, kun et on niin selkeät raamit, minkä sisällä liikkuu kierroksen aikana, ja sitten pääsee keskittyä vaan siihen, missä se on hyvä, ja se on ainakin tällä hetkellä tähtääminen. Voi totta kai oppia kokonaisvaltaisemmaksi pelaajaksi, mutta vielä nuori kaveri, niin se tulee ehkä iän myötä, niin kyllä tämäkin on taas osoitus Jameen vahvuudesta, että miten se tuossa Sveistä saa irti. Okei, 4 karttaa nähty, mutta ne oli jo aika positiivissävytteisiä. Hyvä yes. Haku. Noniin, meillä on vielä pari kategoriaa jäljellä, ja tämä seuraava on rosterimuutos kesken kauden, eli niin, mikä joukkue tekee yllättävästi kesken kauden rosterimuutoksen, ja lisäpisteitä, jos vielä tietää, että mikä se muutos on. Ai niin, tässä on mahdollisuus vielä tiedätä lisäpistekin, jos tämä osuu niin kuin ihan. All right. Varmaan mä aloitan nyt, sä aloitit äskeksi, niin. Mulla tää osuu Navi. Hot. That's hot. No en mä tiedä, onko tää nyt sit niin hot. Niin paljon kuitenkin tuossa kupli taustalla ja mäkin kuulin kaikenlaisia tarinoita matkan varrella, että ei savua ilman tulta. Et jotain mä veikkaan, että tämän kauden aikana tapahtuu. Ja muutoksien tapahtumattomuus on ollut ehkä enemmänkin se, että ne ei ollut mahdollisia. Niin kuin nähtiin toi koko pelaajabreikkiä loppupeleissä ja meille luvattiin hirveästi, ei saatu siihen nähdä oikein juuri mitään isossa kuvassa kuitenkaan. Mä veikkaan, että se saattaisi nyt olla tässä kauden aikana, että ne haluaa tehdä jonkun upgradein. Kuka se sitten on, niin se on sitten tosi vaikea kysymys, eikä kun tässä nyt puhutaan, tämä on tämmöisiä ehkä vähän ville-ennustuksiakin tietyllä tavalla, niin kuka se sitten mahtaa olla tässä joukkueessa, niin se on sitten toinen asia. Wonderful oli aika lankulla tuossa aikaisemmin, nosti vähän päätään. Mä sanoin aikaisemmin mun omasta pienkovinkästä Bit ainoa semmoinen ehkä varma tälle vuoteen pelaaja, ja mä edelleenkin pidän sitä niiden franchise-pelaajana.
joten sinällään ehkä target on kaiken 4 muun selässä tietyllä tavalla, mutta tämä riippuu aina myöskin siitä tarjonnasta, että missä rooleissa todennäköisemmin olisi tarjontaa tai mahdollista upgradea tai näin, niin helppo on tietysti osoittaa tällaista niin kokemattominta, että ottaako Makatse stepin eteenpäin, että oli ihan hyviä signaaleja tuossa noin, mutta että me tiedetään kuinka vaativa ympäristö toi on pelaajalle ja odotusarvot on kuitenkin huipputapissaan, niin pienellekään virheelle ei hirveästi ole sijaa. Musta tuntuu, että varmaan vieläkin sillä on sitä tällaista nuoren miehen höntyilyä tai ei välttämättä täydellisyyteen vain ja ainoastaan tyytyvän Bladen näkövinkkelistä, niin ei aina ehkä pelaa optimaalisesti tilanteita. Ja Aleksikin tietysti vannoo tiukan systeemin nimeen tavalla tai toisella. Niin se voi olla semmoinen targetti, että katsotaan, että miten se poika nyt tuossa pelaa, vai onko siihen saatavilla kauden aikana kenties jotain upgradeattavaa. Miten Ima pitää tasoa, nosti myöskin Majorella hyvin osakettaan, pelasi paremmin ehdottomasti. Mä en usko, että Eagle vaihtoehto, että Aleksia varmaan kyllä homma, jos ei vaan tuon Bladen kanssa mene mitenkään sukset ristiin, niin sitä on vaikea nähdä, että niin isoa monumentaalista muutosta kauden aikaan tehtäisiin, mutta joku näistä 3 Ima Wonderful Makatse voisi olla, jos mä nyt lisäpisteen toivossa, niin mä heitän sen Makatsen tähän näin nyt pöydälle, että se olisi se palanen, joka tuosta vaihtuu, jos joku vaihtuu. Joo, niin Navi todellakin oli paljon huhuissa tuossa kauden jälkeen, ja niin kuin moni muukin joukko, niin vähän yllätti, ettei mitään tapahtunutkaan, ja siihen sitten erinäisiä syitä varmaan riittää. Yksi, mitä Natokin on paljon spekuloinut, että pelaajamarkkina ja hinnat siellä vähän liian korkeita, niin se on aika iso riski sitten lähteä maalaille niin isolla penselillä, mutta se, että tässä keskikauden rosteripuutos tapahtuu Navin kohdalla, niin hiukan yllättävää se olisi, mutta kyllä se ihan mahdollisuuksien piirissä kuitenkin on, ja varsinkin jos sattuisi joku toinen pelaaja ole vaikka epätyytyväinen paikkansa jossain toisessa joukkueessa samaan aikaan, sanotaan, että se feissi nyt floppaa, ja siellä on Frozen sitten jo ihan tyytymätön tilanteeseensa ja siihen, että kauanko nyt tätä sirkusta pitää kestää, että majoreilla jo pärjätään, mutta haluaisi tässä vähän muutenkin voittaa uran aikana, niin jos joku tommonen mahdollisuus löytyy kesken kauden, niin silloin varmaan Navi olisi ainakin valmis vetää liipasimesta. Just näin. No, ennen kuin mä kerron mun rosterimuutoksen kesken kauden, niin mähän kerron mun flopin, koska eikö se unohtunut tosta? Meikäläisen floppi. Aha, se on... En mä sitä sanonut. Sä oot muuten ihan oikeassa. Mä rupesin miettimään itsekin siinä hetken aikaa, että hetkinen sanoksi se, vaikka mä just samaan aikaan, tiedätkö, tuossa just jotain katoin. Niin. Ja sitten mä rupesin miettimään, että ehkä maybe it's just me, että mä en viitti sanoa. Ja kommenteissa ihan varmasti siellä on moni kuuntelija silleen, niin. Romu, halo. Mutta ei se mitään, sano vaan. Ei. No mun floppi on sit Aurora, tää turkkilainen joukkue, joka teki kyllä oudon muutoksen, jotta sieltä ankkuripaikoilta Vex. Oliko vähän silleen taas se molemminpuoleinen, ja sitten tietenkin osa porukasta ei oikein usko siihen, että sama kuin parisuhde päättyy, että jos se on molemminpuoleinen päätös. Ei se, kyllä se yleensä sieltä jostain suunnasta tulee. Mutta joo, Soulfly tilalle, ja ei vaan rooleiltaan kyllä mitenkään tähän sovi, vaikka miten silmiä siristää, niin ei tosta oikein näe semmoista järkevää rosteria. Kyllä se tässä Aurora-tapauksessa pitäisi jokseenkin järkevää olla, että niiden tiimi toimisi. Tässä on mun mielestä heti iso riski, että tämä suistuu raiteiltaan ihan käsittämättömällä tavalla. Et toi viime kausikin oli jo vähän heikompaa suuntaa, kun vertaa siihen kevääseen, ja silloin kun ne pelasi Eternal Fire-organisaation alla, niin siitä jo vähän tipahti alaspäin, niin mä luulen, että on aika valmis semmoiseen kunnon floppiin. Niin mä menen Auroralla. No sitten mä mietin tuossa rosterimuutos... Niin, jatka jos mä kommentoin vielä nopeasti tuohon vaan. Joo, toi on ihan hyvä haku kyllä. Semmoista merkittyä ilmoilla, ja tuossa just tullaan siihen, että kun sä oot rajattu siihen, että se on se tietty kieli ja regiona, ja tässä kohtaa maa pelaaja käytännössä lähtökohtaisesti, mistä sä niitä haet niitä pelaajia, niin tulee tämä ongelma. Tehdään nyt jotain, koska jotain pitää tehdä, tyyppinen tilanne vähän, kun homma ei rokkaa. Ainoa, mikä niiden osaketta voisi parantaa noin niin kuin hypoteettisesti paperilla on se fakta, että Anubis tuli takaisin puuliin.
treenitilalle. Joo. Koska Anubis oli niiden leipä silloin, kun se oli vielä poolissa edeltävällä sesongilla. Se vois pelastaa. No mä nyt hain vähän sitten 2 kärpästä yhdellä iskulla metodia tässä mun rosteriputus kesken kauden, niin otetaan sekin tuolta Aurorasta, ja nyt ne kyllästyy Majeriin. Mä en tiedä, kenet ne nostaa siihen liiduksi, mutta ne keksii jonkun ratkaisun, ja mä en tiedä, floppaako se tätä vielä entisestään, mutta miinus Majer. No en tiedä kuka. Kobbe teki comebackin. Olisi hauska nähdä. Ollaan vähän turhan kaukan kyllä. Et se olisi tuolta mahdollista, mutta se on aina, siis tää kertoo kaikesta kaiken, että se oli ainoa nimi, mikä nimi jälleen. Että huippu ikällä aikanaan, etenkin 2000-luvulla. It's been a while. Lähteekö sieltä turkin kieli? Se on turkkilainen Okei. perimältään. Okei. No eihän tää nyt niin hullua. 38 vuotta alle 40, eiköhän se vielä. Joo, totta, kyllä. No, uusi kevät. Mutta eihän se Majerkan nuori mies ole. Ei sekään. Joo, niin mä vaattelen, että tää menee niin huonosti. Toki voihan ne sitten sen Soulflykin siitä leikata, mutta mä menen kuitenkin sillä Aurora ja veikkaan, että miinus Majer. Mulla oli pari muutakin ideaa, mutta en mä nyt montaa veikkausta anna. Et yksi, mihin mä vielä vähän katselen, niin tonne Liquid, et siellä sitten Siuhin suuntaan. Okei, se oli sen verran niin blockbuster-movie kuitenkin, ja se, että hommataan se seuraava mahtava IG, joka ainakin pitäisi olla semmonen, niin kyllä se nyt voi olla, että se nyt vähän enemmän saa aikaa kuin tämän kauden vielä, niin ehkä mä en sinne suuntaan kattele. Okei. No niin, meillä on vielä viimeinen, ja tämä on sitten hullu ennustus. Ja jos nämä on ollut vähän avoimia nämä edes tätä ennen, niin tämä nyt on kansit aika avoin. Annaks mä tän ekana? Mä en tiedä, onko tää... Anna vähän. Tästä varmasti me ei olla saman kanssa. Ei, en mä usko merkitystä. Joo, ei olla. Tää nyt ei... Nyt jo. Mä en tiedä, kuinka hullua me nyt halutaan. Siis, tiedätkö mitä? Jos me ollaan yhtäläisiä tämän meidän veikkauksen kanssa, niin mä tekis mihin luvata aika paljon tässä ja nyt. Mutta jätetään ne lupaamat, koska aina on outside chance. Niin mä en tiedä, onko tarpeeksi hullu ennustus. Ei tää niin hullu ole, mutta jos ei tää kelpaa, niin mä yrittää keksiä jonkun toisen. No, tähän mä sanoisin, että tällä kevätkaudella Falcons voittaa kaikista eniten turnauksia. Eli voittaa enemmän kuin Furia, voittaa enemmän kuin Vitality. Ei ole mitään muuta tiimiä, joka voittaa eniten Tier 1-turnauksia kuin Falcons. No kyllä mä nyt niin sanoisin, että huomenta... Vai annaanko me joku numeromäärä, niin saadaan tästä vielä hullumpi. Että joku Falcons voittaa vähintään 3 turnausta. Toi on hyvä. Okei. Ottaa huomioon, että voitti viime vuonna yhden. Niin no siihen mä vähän nojaan, että kaikki tietää, että joskus niiden pitäisi voittaa, mutta se ei ole vielä tapahtunut, niin ei ole mitään takeet jossain vaiheessa tapahtuu. Falcons voittaa vähintään 3 isoa turnausta. Se on kuitenkin aika paljon yhteen kauteen. Saanko mä antaa tähän yhden kaviatin vielä, tai yhden sellaisen pikku nippelin. Mulla oli niinku close second tuohon rosterimuutos kesken kauden, oli mulla Falcons, ja mä oon rummuttanut sitä, että Nikosta Eagle, niin -1 plus Niko Eagle rooliin, ja sit haetaan vähän lisää voimaa myllyyn, se oli mun semmoinen ajatus, minkä saattaisi tapahtua. Niin, jos toi tapahtuu kesken kauden, niin sit mä veikkaan, että mun hullu ennustus ei toteudu. Joo, just näin. All right. No kuinka crazyksi sä menit? Joo, mutta vielä tuohon sun vaan nopeasti, niin joo, siis voisin se aika jytkäle kyllä isossa kuvassa ja toi kuitenkin silleen, ehkä se, että ne voittaa turnauksen, se on borderline hullu ennustus, varsinkin kun sä kuulet tämän mun ennustuksen. Mun hullu ennustus sesongille 1-2026 on se, että FUT menee majoreiden playereihin. Okei. Ja siis pitääkö tapahtua jo Kölnissä vai haluatko tästä niinku pidemmän tähtäimen? Ei, tietenkin tämä on, jumalauta, puhuttiin kesästä. FUT, major playoffeihin. Kyllä, tällä hetkellä Valve Rankingissa kohtuu korkealla. Toi Kore on pelannut kevät, kun tulee, niin 2 vuotta yhdessä.
Herranen aika, niin se Navi Junior Se on Core. oikeasti, se on harvinaista ja tosi pitkä aika. Ja mä uskon siihen tietynlaiseen koheesion voimaan ja sen sanomattoman kommunikaation, minkä se muodostaa, kun ne on pelannut niin pitkään siinä yhdessä. Ja totta kai ne menetti Makatsen sitten tuossa matkan varrella, kun ne oli aikanaan Navi-junnuja ja pääjoukkue sen vei mennessään, mutta launksi siihen tilalle ne on grindannut menemään ja nyt on se kausi, kun ne tekee semmoisen meteoriittimaisen nousun tosta ja se huipentuu sillä, että ne on all the way top 8 majoreilla. Onko riittävän hullua? On toi ihan riittävän hullua, koska vaikka ne on grindannut, ne on noussut korkealle, ne on ollut aika voittava joukkue, niin se kaikki on kuitenkin tapahtunut siellä vähän niin kuin ison kansan jossain varjossa, tai että sinne ei ole hirveän moni vielä kattonutkaan, ja mun mielestä on jopa outoa vielä, että futti ei ole sitä runia tehnyt, että ne olisi jossain, vaikka niin kuin jossain Rion tapaisesta tai jossain Blast-turnauksessa mennyt vaikka playoffeihin, että sitä tämä joukkue ei ole vielä tehnyt, mutta niin kuin tuossa Furiaa vastaan nähtiin Blast Bountyssa, niin siellähän ne, joku voisi argumentoida, oliko jopa sen matsin parempi joukkue, ehkä pelasi paremmin, no sitten tuli vaan mies nimeltä Molodoi vastaan, joka ei antanut Furian hävitä mitenkään, mutta siinäkin matsissa nähtiin kyllä niin paljon sitä raakaa talenttia, mitä tässä tiimissä on. Tässä on aika monta, tämä ei ole yhden kaverin varassa. Esimerkiksi nyt tässä viime kuukausina toi Ziugsi, niiden liettualainen, niin se on painanut aika kovaa kaasua ja isoja multikille ja on taitava pelaaja kanssa. Ja Krabenikin siinä vierellä, no sekin on yksi niistä, Naviikin jossain vaiheessa taidettiin huhua ja Demon kanssa. Kyllä, tämä on mun mielestä aika hyvä haku. Niin tämä on kuitenkin sopiva hullu, koska me ei olla ennen vielä nähty sitä, että vaikka kuinka hyvältä on näyttänyt, niin aika monella joukkueella se progressio kuitenkin pysähtyy siihen tiettyyn pisteeseen, mutta sä uskot, että ne menee sen seinän läpi. Joo, ja mä pohdin tuossa, kun mä mietin, että mitä hullulla menee, niin tavallaan se ei ole hullu, että ne olisi majoreilla, se ei ole hullu, että ne olisi Stage 2. Stage 3 saattaisi ehkä sitä olla, mutta mä ajattelin, että mennään nyt hulluksi. Ne grindaa all the way playereihin asti, että se on mun mielestä riittävä hullua, mutta kuitenkin mä jotenkin näen, että tällaisia tarinoita on nähty matkan varrella ennenkin, ei millään tavalla mahdotonta. Että mä tuun mielenkiinnolla joukkuetta kyllä seuraan tässä tällä kaudella. Onko sulla tietoa tuosta futista organisaationa, että kuinka löytyykö sieltä pätäkkää, löytyykö sieltä semmoista valtaa, voimaa, että ne pystyy pitämään näistä pelaajista kiinni, koska se oli yksi mun rosterin muutoksista kesken kauden, mitä mä mietin, että futista saatetaan ottaa kakusta kermat päältä. On se aika iso turkkilainen, muistaakseni Turkista taitaa olla toi futti kotosi ja niillä on aika pitkä legacy myöskin ja hyvin monialaisesti eri peleissä. Valoranttia, mun mielestä ne pelaa siellä VCTtä ja niin päin pois. Että eli nyt ole aivan sekaisin tämän asian suhteen, mutta kyllä siellä on löytyy taustalta ihan käsittääkseni riittävästi hauista, jos näin voi sanoa. Noniin, siinä meidän ennustukset. Kertokaa kummalla oli paremmat ja voitte Discordiin heittää vaikka omiikin ennustuksianne, niin katsotaan kuka on meidän podcastin ja meidän kuuntelijoiden se viisain ja kaikista eniten CS tietävä. Tai se, joka pitää tehdä lotto ensi viikolla, niin, tai itse asiassa silloin sitten kesällä, kun nämä kaikki on selvillä. Samalta voi tehdä YouTube-kommenteissa totta kai sekä myöskin Spotifyn kommenteissa, niin jättäkää sinne vaan teidän omia ennustuksia tai mielipiteitä näistä meidän ennustuksista. No niin. Selkeä. Siinä oli se ennustussegmentti. Hyvä Rob. Nämä oli hyvät. Tämä oli joo, ja tästä saa siis semmoista, no saa niinku näitä on vielä varmaan hauskempi sitten katsella puolen vuoden päästä, mitkä osuu ja mitkä ei. On. Mutta meillä on pari nopeata aihetta vielä tähän loppuun. Tuossa toi Blast Bounty pyörii, mutta siitä nyt ei varmaan ihan hirveästi online-pelejä pelattiin ja LANi-finaalit edessä, mutta sielläkään otteliparit ei vielä ole tiedossa, kun tiimi tekee sen draftin vähän myöhemmin, mutta onko sulla jotain poimintoja Blast Bountysta, jotka olisi jäänyt mieleen?
Niin, no, tosiaan nyt katsoo tuota 8 joukkuetta, jotka tuonne Maltalle matkaan, niin Pleijonan osalta kuitenkin on niitä jengejä, jotka vois odottaa, että sinne menee. Että no tuossa on tapana ollut isossa kuvassa. Bounties ei ihan hirveästi yllätyksiä nähty. Nyt ehkä pari semmoista alkukierroksella nähtiin. No varmaan se iso on se Eyeballersin fasevoitto, voidaan pitää lienee sitä ehkä isoimpana. Et siinä mielessä niin nyt sitten vasta on hauska nähdä se, että miten toi loppupeleissä, kuinka valmista se on. Ja monille just niin kuin, no Apex aika hyvin sen puki sanoiksi, että näille, minkä takia he pelaavat muun muassa, he kokee, että he tarvii pelejä alle ennen kuin tulee sitten niin kuin heille oikeasti merkityksellinen turnaus, eli toi Krakova, mikä tuossa odottaa kulman takana, niin sellaista hyvää lämmittelyä. Se tuntuu vähän tyhmältä sanoa, että kuitenkin ihan merkittävä kokoinen eventti kaikin puolin, niin price pool vaan $772 500, by the way. Mitä mä sanoin? 772 500, joo, sanoin ihan oikein, en sekoillut. Sinne mennään vähän treidaamaan hakemaan tuntumaa kohti sitten Krakovaa, niin mielenkiintoista nähdä vähän, missä formissa nuo joukkueet sitten on oikeasti, kun mennään lanelle pelaamaan. Niin. Mutta formaatti on ihan kiva ja vähän erilainen. Se on ihan hyvä kauden avaus. Jos tämä tapahtuisi kesken kauden, niin tämä ehkä olisi niin hyvä. Tällä kun se just on kauden avaava, niin mun mielestä toi slotti sille on niin kuin sillain, aika ihanteellinen. Että se on sellainen kauden avaava eventti. Niin, se on ihan totta. Että semmoinen kiva kevyt aloituskauteen, että ei pelata heti ihan naamat irvessä, tai ehkä ne pienemmät joukkueet pelaa, kun niille nämä sitten saattaa olla isompi turnaus, varsinkin kun tämä on vähän isompi tiimikattaukselta, eli täällä nähdään sitten joukkueita, joita ei muualla sitten hirveästi nähäkään. Et jossain vaiheessa oli silleen, että kausi saattoi alkaa, niin kuin Kölnillä on joskus alkanut se syyskausi, ja en tiedä, onko Katowicekin joskus ollut eka turnaus aika lailla, että se on tuntunut aina vähän hassulta, että heti mennään niin isoihin turnauksiin, niin ihan ok näin. Hei, täällä on just tätä nauhoittaa, siinä on tullut 20 minuuttia sitten uutinen, niin kuin hot off the press, niin pitäisikö tähän kuule tarttua ensi tuntumat. Okei. Ash on ilmeisesti etsimässä itselleen töitä Gamer Legionin ulkopuolelta. Hän on HLTV Confirmed on ilmeisesti tuossa ollut tulilla, niin siellä ollut vieraana, ja hän on siellä kertonut, että hänelle on annettu lupa etsiä uusia mahdollisuuksia joukkueen ulkopuolelta. Ensi reaktiot, Roope. Mä mietin, milloin se kirjoitti sen jatkosopparin, että siitä ei hirveän pitkään taida kuitenkaan. Olisiko se ollut viime vuonna? Puoli vuotta. Joo. Puoli vuotta. Mä heittäisin nyt tällä lonkalta. Niin. Et mielenkiintoista, että kuitenkin verrattain nopeasti sen jälkeen, että jostakin muuttu mieli. Et silloinkin kuitenkin Ashin nimi oli aika kova markkinoilla. Ja en mä tiedä, kuinka moni tiimi sitä ajatteli realistisesti, mutta ainakin mitä puhuttiin somessa sun muualla, niin aika moneen joukkueeseen se olisi voinut ehkä sopia, niin tuntuu, että nyt ajoitus ei ehkä mennyt ihan niin hyvin Ashilta, mutta totta kai elämässä voi tapahtua nopeasti, ja burnoutin takiahan se nyt sitten jätti ton GL:n valmennuspestin, ja sekin voi olla siihen. Sitä nyt ei voi kovin hyvin suunnitella, mulla tulee kohta mun pitää lähteä, tai kohta mä jään tauolle burnoutin jälkeen. Joo, eipä sitä nyt niin voi suunnitella, mutta joo, on aika iso kala markkinoilla, ja heti totta kai se luonteva seuraava kysymys on, että mikä se koti sitten voisi olla? Niin. Tuleeko sulle heti mieleen, että mikä tiimi olisi valmentajaa vailla? Tai varsinkin Ashin tapasta valmentajaa vailla? Ei, se valmentajuus on niin vaikea laji meidän arvioida täältä ulkopuolelta aina, että tavallaan, että mikä se yhteensopivuus on, koska sekin on aina kuitenkin aika tärkeä ilmeinen komponentti, että siinä pitää olla tietty yhteensopivuus sen joukkueen sen IGL:n kanssa, niin se on vähän vaikea arvioida, mutta ei nyt tule ihan suoraan semmoista, varsinkin jos puhutaan nyt niin top-joukkueesta, niin ei tule eikä mieleen, että no toihan se slottaa, mutta Ashin näkövinkkelistä niin merkittävästi hänen osakkeethan tuossa niin teki roimasti nousua ensin, kun Gamer Legion teki hyvää tulosta, ja sen yhteenlaskettu summa oli isompi
sinällään kun ne komponentit itsessään ja aina teki vähällä paljon ja sitten se ehkä se kuuluisa aura hieman tuossa otti kilpeensä, kun no nämä bossipelaajavaihdot, kaikki mitä siellä tapahtui Gamer Legionissa, tehtiin muutoksia, niin sanotaan, että joukkueet toimii oikein enää ton, sanoppas nyt mikä se bossi oli, se millä kanssa ne meni parhaiten nyt. Onko se Slendi? Unohdan. Onko sen kanssa parhaiten? Joo, Slendin kanssa, jep. Niin sen jälkeen se alkoi vähän pikkasen luisuu pala palalta se homma ja ehkä sitten sillekin mä jotenkin vähän kuvittan, nyt on täysin siis niin kuin mun tämmöistä hypoteettista ääneen pohdintaa, mutta voisin ajatella myöskin, että osaltaan tähän sen Burnikseenkin tietyllä tapaa on osatekijänä ollut vähintään se, että oli tämmöinen, että hän oli kuuma peruna ja kaikkien huulilla ja tuntui varmaan hänestäkin, että kaikki päätökset ja asiat, mitkä hän tekee, niin on hyviä päätöksiä ja positiivisia päätöksiä ja trendi on koko ajan nouseva, kunnes tuleekin sitten se negatiivisuuden kierre, mistä ei pääse irti ja sitä kesti sitten niin kuin vähän pidemmän aikaa, ainakin Counter-Strike-termein, niin se on varmaan sitten ottanut hänellä hittiä mentaalisesti, että niin onko mä menettänyt tatsia, onko mä menettänyt jotain, että eikö mä näe jotain, niin teekö mä jotain väärin, ja sitten tuommoinen äkkiä muuttuu limboksi, joka sitten äkkiseltään muuttuu siihen, että se alkaa henkisesti rasittamaan, ja sitten on ehkä tarvekin ottaa sitten niinku steppi ulospäin ja katsoa isommassa kuvassa, ehkä analysoidakin niitä omia päätöksiä ja muuta. Tärkein varmaan hänen näkökulmasta nimenomaan onkin se asia, että mitkä hän on ottanut ne opit tuosta talteen, että missä se maailma menee, minkä takia ne onnistumiset ei jatkuneet, vaan tulikin sitten niitä semmoisia vähän huonompia, mä tiedän, onko huonoja päätöksiä, mutta ei vaan napsahtanut kohdalle. Niin, se on ehkä se, minkä tuossa ajattelin, mutta kyllä ehdottomasti niin kuin mun näkövinkkelistä niin silti kyllä niin kuin kaikki se, mitä mä olen nähnyt ja mikä ulospäin on analysoitavissa, kaikki hänen videonsa, kaikki hänen ulosantinsa ja kaikki se, ei pelkästään se tulos, vaan myöskin se, miten hän on itsestään, millaisen kuvan hän on maalannut itsestään henkilönä, niin on ehdottomasti kyllä tosi mielenkiintoinen nimi. Ja olisi se totta kai ihan mielenkiintoista nähdä, mitä hän kykenisi tekemään joukkueella, missä on ehkä valmiimpia palasia jo olemassa. Onko sitten yhteensopiva semmoiseen projektiin vai ei, niin sitä en tiedä, mutta sitä olisi mielenkiintoista ainakin seurata sivusta. Niin, että onko silläkin haluja kokeilla olla semmoisessa joukkueessa, joka voisi ehkä voittaakin turnauksia, kun Gamer Legionissa se nyt ei realistista ainakaan ollut, mutta ainakin työkalut riittäisi siihen, että vie semmoisen pienemmän joukkueen, joka voi olla ihan hyvä organisaatio siellä taustalla, mutta semmoinen, että ei ole niitä isoja nimiä ja just, että puristaa niistä enemmän irti ja tekee niistä semmoisen major stage 3 joukkueet, käytännössä top 16 joukkueen maailmassa, niin siitä on ainakin aika vahvaa CVtä tällä mielellä. No sitten meillä oli vielä näistä turnauksista, eli 2027 majoreista meillä nyt on enemmän tietoa, eli se varmistui jo, että Buenos Airesissa Fire Major, sen nimi on Fire Major Buenos Aires 2027, liekkejä täynnä, pyroja, kaikkea. Mutta joo, Argentiina 2027 ensimmäinen major, ja sitten tuossa HLTV uutisoi kanssa, että Shanghai olisi sitten se vuoden 2027 joulukuun majori. Ja... Eikö tätä tarkoittaa? Mitä tämä tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa kyllä, että jos tämä podcasti lähtee majorireissulle, niin tulee helvetin pitkät reissut. No tulee, ja sitten mieti se 27 tämän vuoden, tai anteeksi 26, tämän vuoden toka majorhan on se Singapore. Että se on Singapore, aivan. Buenos Aires, Shanghai, että 3 putkeen Euroopan ulkopuolella. Mielenkiintoista. Ottaa huomioon kuitenkin, että Counter-Strike on aika eurooppalainen peli. Jos miettii ihan pelaajabeisiä ja niin päin pois. Mutta tietysti jos asiaa ajattelee lasipuoliksi tämän, niin tietyllä tavalla se on hyvä markkinointi myöskin niihin regioneihin, että saataisiin niitä kasvatettua, koska kyllähän mielellään CS:kin on globaali peli, mitä pelattaisiin niin kuin kaikissa maailman kolkissa. Se on pelille tärkeä ja hyvä asia. Kyllä sitten joka tapauksessa jo ultimaattisesti varmaan ne ehkä saattaa ottaa pientä hittiä katsojaluvut, mutta se voi olla netto positiivinen sitten noin niin kuin pitkällä aikajänteellä, jos ei ajattele vaan sitä lyhyttä voittoa tässä, vaan ajattelee semmoista niin kuin vuosien mittakaavaa ja matkaa. Se, mikä tässä on varmaan yllättävää, on tietysti se, että eihän tällä Fire Leagueillä nyt
kuitenkaan Tier 1-turnauksista ihan kauheasti tämmöistä järjestämiskokemusta. Et on mielenkiintoista kuulla myöskin sitten se, että millaisella kokoonpanolla, onko tuossa mukana mahdollisesti joku PGL-tapainen taho esimerkiksi heidän mukana mahdollistamassa sitä, joka tykkää pelaa kimpassa muiden kanssa. PGL haluaa mukana tekemässä Perfect Brawlin kanssa niitä turneita tuolla Kiinassakin muun muassa, niin näkisin vahvasti, että se voisi olla mahdollista, että ne tekee jonkunnäköisen white label-tuotannon tuosta turnauksesta. Tiedä häntä, mutta se on ehkä tässä se kaikkein yllättävin asia, että tämä menee nyt kuitenkin niiden oletettujen järjestävien tahojen ulkopuolelle. Et niitä on nyt kuitenkaan tässä ole ihan hirveän montaa ollut, jotka näitä majorieita on järjestänyt viime vuosina. Ja eipä tavallaan se ei myöskään ihme, koska se on aika iso projekti ottaa haltuun. Iso projekti vielä juosta läpi. Et siinä mielessä on ehkä snadisti yllättävää, että tämmöinen uusi nimi siihen rinkiin hyppää. Niin. No joo, just se, että majorit kuitenkin ihan valtava turnaus järjestää, niin se ottaa kyllä aika paljon riskiä, ainakin jos ihan muilla tai semmoisilla muilla niin tekijöillä, tuotannon tekijöillä käytännössä, niin lähtee liikenteeseen, kun noita, jotka on kuitenkin tehnyt näitä ja on kokemusta näistä. Ei siinä ihan hauska uusi maa kuitenkin, missä majorit, niin se on ihan freesiä. Joo, ja siis kaneettina vielä tiedän kyllä, että Argentiina on siis CS-maa, että siellä on kyllä CS on siellä kyllä huudossa ja tulee olemaan varmaan niin kuin huikea meininki. Mä ainakin ajattelen Posin kautta kuitenkin sitä menoa, mikä on Brasiliassakin ollut totta kai hyvin pitkälti brassimiengien pelaajien matseissa, mutta tässä on päässyt argentinalaista meininkiä sen verran seuraamaan läheltä, että meillä on ensin ollut Fortnite-pelaaja Toseo, joka Argentiinasta, ja hänen isänsä kanssa on tässä ollut paljon kanssakäymistä viimeisen vuoden aikana, niin intohimo, sitä sieltä ei puutu. Et siellä on semmoista hyvää intohimoa, että varmasti tulee olemaan kyllä tunnelmaa ja meininkiä. Odotan sitä kyllä mielenkiinnolla, ja hienoa siistiä nähdä, että uusiin paikkoihin viedään majoria ja jes, eikä siinä muuta. Ei kai nosta sen enempää. Joo. Viikonloppuun pelataan Ruotsissa tommoset pikkulanit. Mun mielestä tää on siitä kiinnostava, että tänne nyt lähtee aika iso porukka suomalaisia. En tiedä, täyttääkö ihan kokonaan Finskin, mutta ehkä puolilleen ainakin. Eli tai viikkarin tai... No sehän voi olla. Kyllä näiden joukkojen pitäisi jotenkin yhdistää se joku laivamatka ja se vlogaaminen tai striimaaminen ja samalla se eventti. Siinä on paljon potentiaalia, paljon riskejäkin, mutta paljon potentiaalia. Joukkueen menestyksen kannalta erittäin paljon riskejä, mutta kansan viihdyttämisen kannalta tosi paljon potentiaalia. Okei, nämä 3 suomalaisjoukkuetta on Havu, Exen ja Singu. Miten se nyt meneekään, mutta joo, Havu nyt ensimmäistä kertaa on näitä tämmöisen ostolaniin tuossa syksyllä paljon raavin päätäni, että miksei ole lähetty, kun kuitenkin selkeästi se Suomen kärkitiimi on, niin ei ollut paljon näkynyt vielä noissa, kun niin joku se CS-diilit porukka kävi ja Sinkukin kävi tuossa loppuvuodesta pelaa Dracula, niin se oli vähän kummallista, mutta nyt nähdään Havu siellä Sinkulta ja Exenit, nyt on vaikea odottaa mitä toi Exenin joukkue on semmoinen, että en kyllä nimiäkään oikein tunnista. Kävi semmoista salapoliisityöt vaan tekemästä 3000 eloa Faceitessä näillä veijareilla, mutta ei kyllä mitään tietoa, että mikä se taitotaso siellä on, mutta ihan kiva, että sinne lähtee kokeilemaan. Joo, ja siis mun mielestä siis kattausjoukkue tuossa on sinällään mielenkiintoinen. Tässäkin on aikaisemmin mainittuja Alliance ja Johnny Speedsi, just näitä tämmöisiä ja Metisportsia paikallisia niin kuin positiivisiakin signaaleja matkan varrella antaneita oppoita tai organisaatioita nyt vähintään, sekä totta kai toi Biggie tuossa sitten myöskin niin kuin ehkä isona kalana, jos näin voi ajatella. Pääsee vähän tasoa mittaan, etenkin tuolle Havulle ihan hyvä, koska tuo joukkue kuitenkin tuossa hyvän matka on taittanut yhdessä ja näin, niin toivotaan sinne kireitä siimoja, että ne onnistus ne on tuossa groupissa C, siellä on pari joukkuetta, missä ei ne pelaajia näy, ketä sillä pelaa, mutta siinä on toi Metisports varmaan semmoinen sopiva hyvä haaste heille. Joo.
Onko nämä lohkopelit BO? Ne on BO1 ne lohkopelit. Se antaa tietysti aina chanssin tässä kohtaa, että YKK, Neviku, 8 joukkuetta menee, eli 2 per lohko. Kyllähän tässä on hyvät chanssit on Havulla mennä kuitenkin niin. Playeri pääsee pelaamaan niitä best of 3 myöskin. Tuossa on näköjään Groupissa A on vaan 3 joukkuetta, muissa on sitten 4 joukkuetta. Mä sanoisin, että tuossa on niin kuin, kyllä tuossa niin suomalaisjoukkueella on ihan saumoja playereihinkin varmaan painella. Niin, no joo, on. Kyllä ne odotukset siellä havuharteilla ainakin mun puolesta on, että Sinku ja Exen, jos sieltä voiton pystyy naaraamaan, niin ehkä sekin on ihan hyvä. Mutta ennen kaikkea kiva nyt nähdä, että tonne nyt lähtee vähän enemmän tiimeissä. Siellä on myös Oon Toma-niminen suomalainen tuommoisessa norjalaisjoukkueessa kuin Infurity pelaamassa. Se on sitten aikamoinen Faceit Sonni. Se on Suomen 3. Puuhan ja Myltsin jälkeen. Et siellä sitä taitotasoa ainakin Oon Tomalla pitäisi olla. Ja se, että Bigikin on tuolla, niin hyvä, että sinne tommonen noinkin varten otettava joukkue on saatu mukaan. Tänä vuonna tämän kaltaisia turnauksia tulee olemaan ainakin näillä näkymin vielä paljon enemmän kuin viime vuonna. Oliko se niin. just tämä Esplay ja United, jotka nyt tekee yhdessä, vai mä en tiedä, niitä on nyt julkaistu niin paljon, että ei pysy enää kärryillä. Et se yksi julkistus oli, että se oli joku Parken series, ne julkiset, että pelataan 17 kertaa tämmöinen turnaus, ja näitä on paljon muutakin, näitä on oikeasti kymmeniä, varmaan niin kuin melkein joka viikonlopulle löytyy tämmöinen ostolani pelattavaksi. Joo, just näin, ja sitten lisäksi tuossahan taannoin viikko sitten takaperin pyöreästi, niin Starladderihan ilmoitti myöskin hyppäävästi tähän Tier 2-laniin. Joo, se oli iso. Settiin tämmöisiä 100 kilon palkintopuolilla 1.4. Huhtikuuta, eikö näin? Joo. Toi lani ja toi on hyvä. Just me ollaan peräänkuulutettu sunkin kanssa tässä podcastissa, että tarvitaan niitä DreamHack Openeita, mitä meillä oli aikanaan, niitä tarvitaan. Ja tämä mun mielestä aika hyvin kategorisoitu just siihen niin kuin koko luokalta, jos miettii noin niin kuin palkintopuolia ja kaikkea, ja tulee olemaan merkityksellinen isossa kuvassa semmoisena hissiliikkeenä joukkueille mennä eteenpäin. Ja on kiva nähdä myöskin, niin kuin mainitsit, myöskin tämmöisiä 10 kilon 15-20 turnauksia, niitä jatkuvasti tuossa on, ja niillä oma paikka saa, että se on mielenkiintoista sitten nähdä, miksi se tasapaino aikanaan laskee, että tämä voi olla, että on vähän niin kuin kausiluontoista, että näitä tällaisia on tosi paljon, että sitten se muotti vähän löytyy ja elää tuossa, että mikä on se sweet spotti sille palkintopuolelle, ja näin ne varmasti taistelee myöskin sitä ilmatilasta, että saa nämä hyviin paikkoihin ennen kuin PRS invite noita cut-off pointteja on, eli niitä kohtia, missä jaetaan niitä invejä sit isoihin turnauksiin kautta majoreille. Niistä he sitten taistelee siitä ilmatilasta, ja siellä on paljon joukkueita, jotka niitä pisteitä halajaa, ja näihin turnauksiin itseään haluaa sitten änkeä. Kyllä. Joo. Havusta tämmöinen loppukaneetti, että sanoisin, että nyt on niinku aika niitä tuloksiakin alkaa löytää, että joo, vaikea paikka eka tämmöinen KV-lani niille, mutta kuitenkin siitä huolimatta tämä viisikko on jo nyt sitten yli vuoden pelannut yhdessä, että jos ei homma ala rokkaamaan, niin varmaan pitää alkaa miettiä, miten tuosta hiotaan sitten vielä vähän kovempi tiimi kuin mitä se nyt on. Yksi, oliko sinulla lisää tuosta? Ei, jatka vaan. Mun mielestä oli ihan mielenkiintoinen tämmöinen uutinenhan tuli, että Kiyosuke joutui jättämään välistä Bounty Finalsit viisumiasioiden takia, ja sen sijaan, että olisi menty niin kuin Falcons-tyyliin ottamaan lainalla joku iso rahalle jostain, niin siellä on omasta akatemiasta otettu sitten Matei Nukleons Traikoski, onko hän nyt sitten Makedoniasta, on Kyksänin hetkinen maakaveri, mikä se sana on? mitä sanaa mä nyt etsin? Samasta maasta kotoisin, sanotaan nyt näin. Ja helposti yksinkertaisesti. Pelaa siis Falcons Forcessa ja pääsee nyt sitten aika isoon paikkaan tuohon niin vähän maistaa ja haistaa ja tuomaan itsensä estradille. Ja semmoinen tietyllä lailla ei välttämättä ole huomenna tai ylihuomenna välttämättä Falconsissa pelipaikkaa tarjolla, niin tuo itsensä semmoiseen näyteikkunaan. No joo,
Joo, ihan tuntematon kaveri, että se ei ole missään muussa tiimissä pelannutkaan kuin tässä Falcons Forcessa. Joo, ei mitään tietoa. Sehän tekee Falconsista semmoisen tiimin, että ehkä nyt joku haluaa se ekana pikat, oliko se nyt Liquid, joka saa valita tuolla Blast Bountyssa sen ekan vastustajan, tai saa ekana valita. Ja olisiko nyt sitten Falconsissa jonkinnäköistä heikkoutta havaittavissa, kun ei päälinarilla pääse. Sonicki missaa kanssa noin LANi-finaalit, että ne tulee aika rikkonaisena tiiminä sitten pelaamaan sinne Maltaan studioille. Ja keitä kuuntelekaan nyt tsemppiä sinne Sonicille. Ne on vähän perhetragediaa taustalla. Kyllä. Aina vaikeita aikoja ja vaikeita juttuja. Mutta onko tässä lopussa vielä? Meillä on yhä reilu tunteroinen tässä paketissa ja ensi viikolla tarkoitus sitten Krakovaa pureutua kiinni. Se on sitten se tämän kauden oikeastaan yksi isoimmista turnauksista. Mä mietin, onko tämä niinku kauden isoin majorin jälkeen, mutta ainakin merkittävä turnaus tulossa. Niin, kyllähän se niin on aina puhuttu, että on majorit ja sitten on Kölni ja Katowice ja nykyisin Krakova. Niin ehdottomasti se sillä on iso rooli tässä kevätkaudella. Ja siellä tullaan näkemään ensimmäinen otatus sitten tästä absoluuttisesta huipusta. Ja se on kuitenkin osa semmoista tietynlaista legacy-rakentamista joukkueella voittaa tuo kyseinen pokaali. Niin ehdottomasti se on varmaan, kyllä mä sanoisin, että tämä on kauden majoreiden jälkeen se the juttu. Niin kuten sinä sanoit, me jatketaan siis sen puimisella ensi viikolla ja ensi keskiviikkona, jokahan on siis 28. päivä, tasan viikon päästä, kun tätä nauhoitetaan, niin ollaan taas eetterissä ja silloin fokus sinne ja katsotaan sitten tarkemmin niitä asioita, miltä formi näyttää joukkueelle ja miten maailma makaa. Teemme näin. Nähdään ja kuullaan seuraavassa.